olen siis Satu Kattilamäki ja toimin laatu- ja ympäristöpäällikkönä HOK Elannossa. Jos muutamalla sanalla kuvaa mun työtäni, niin tämä laatupuoli on juuri tässä tittelissä se osa-alue, johon liittyy kaikki ne luvat ja ilmoitukset, mitkä liittyy elinkeinotoimintaan, jos aikoo pitää vähittäiskauppaa tai anniskeluravintolatoimintaa ja sitten sen lisäksi, kun me ollaan haettu ne luvat, niin sitten mä rupean ohjeistamaan meidän henkilökuntaa, että mitäs nämä luvat ja ilmoitukset meiltä edellyttää, eli kaikki omavalvontaan liittyvät asiat liittyy tähän puoliskoon. Ja muutama sana siitä, että minkälainen tämä mun toimintakenttä on, niin HOK Elanto toimii 9 kunnan alueella. Ja tämä 9 kuntaa, jossa operoidaan, niin itse asiassa on niin kuin toiminnallisesti hyvin erityyppisiä. Et jos mietin vaikka itse asun tuolla Nurmijärvellä ja mietin sen anniskeluravintolatoimintaa ja vähittäiskaupan toimintaa, tai sitten mietin meidän suurinta Helsinkiä, niin kyllä siinä pieniä eroja monessakin suhteessa tulee. Ja pienenä kevennyksenä, että HOK Elannolla ei ole Nurmijärvellä yhtään anniskeluravintolaa, että se ehkä sitten jotain kertoo siitä. Mutta kaiken kaikkiaan vähittäistoimipaikkoja meillä 211 ja ravintoloita 97, tai ainakin perjantaina oli vielä 97, en tiedä usko tänään tapahtunut jotain muutosta. Ja tosiaan tähän kenttään mahtuu hyvin erityyppistä myös myymälätyyppiä, hyvin erityyppisiä ravintoloita, varmasti alkaen niin kuin kaikki ne kategoriat kahviloista sinne yökerhoihin saakka. Ja kun mietin sitä, että miten tavallaan lähden tähän päivään, niin ajattelin, että mä lähden oikeastaan ensin liikkeelle siitä, että mitä ajatuksia meissä herättää se, että puhutaan tästä seutulupalausuntomenettelystä tai lausuntomenettelystä noin yleisesti. Ja muutama asia tuli tuossa tämän aamun puheenvuoroja kuunnellessakin mieleen, joita sitten täydennän. No ensinnäkin yksi asia, mikä ensimmäisenä tuli mieleen, kun mä ajattelin taas niin kuin meidän näkökulmasta ja meidän kokonaisuudella tätä, niin on ihan se, että mikä on se riittävä otos, että saadaan se riittävä näkemys siitä toiminnasta. No tänään tuossa tulikin hyviä esimerkkejä siitä, mitkä liittyy Hämeenlinnaan tai Forssan alueeseen, mutta itse mietin sitä, että mitä se sitten tarkoittaa esimerkiksi tuolla Helsingissä konkreettisesti, kun voidaan olla siellä lähiössä. Pakila tuossa tuli yhtenä esimerkkinä mainittuakin. Tai vaikka uudessa Triplassa, johon tulee 10 000 neliöä ravintolalle toimitiloja ja muutama muukin kauppa siihen kylkeen. Ja mikä on sitten ehkä se tämän lausunnon painoarvo tästä kokonaisuudessa? Tänään tuli esityksiä siitä, että sitä käytetään sitä lausuntoa siinä, mutta mä jotenkin näkisin, että tätä olisi hyvä tuoda esiin ihan viestinnällisestikin, että kun puhutaan tästä seutulupalausunnosta, että mikä se on sitten siellä näiden lausunnonantajien antama näkökulma, niin millaisen painoarvon tässä kaikessa. Tässä muun muassa tässä kaaviossa, missä kuvattiin, että kun kysytään eri puolilta sitä mielipidettä, niin mä itse jäin miettimään sitä, että kun siinä ei ollut nyt mainintaa siitä esimerkiksi, että siltä poliisilta kysytään se lausunto, niin jotenkin mä jäin odottamaan, että siinä olisi kuva siitä, että mikä on se painoarvo, mikä merkitys sillä on sillä, niillä lausunnoilla tässä. Ja sitten tietysti tämmöinen näkökulma, että kun sitä lausuntoa pyydetään, niin miten tarkat tiedot siitä toimijasta ja sen toiminnan liiketoiminnasta tässä annetaan niille lausunnonantajille. Siitä Juuson esimerkistä, että miten se toimii se prosessi, niin jossa käytettiin esimerkkinä nyt yhtä meidän ravintolaa, niin kuinka monelle lausunnonantajalle itse se konsepti ja sen sisältö tulee niin kuin avatuksi siinä, koska silläkin on merkitystä mun näkemykseni mukaan siihen, että minkälaista toimintaa ollaan tekemässä. Ja ehkä myös se, mikä ei tullut tänään esiin, mutta kiinnostaa on, että
Kun näitä lausuntoja pyydetään tai lähdetään tähän lausuntoon, niin mikä on se käsittelyaika versus kustannukset, että onko tässä oletettavissa myös sitten toimijoille mahdollisesti niin kuin pidennettyä käsittelyaikaa, voiko se johtaa siihen? Ja sitten tietysti tällainen ihan tämä tasapuolisuus, mikä kiinnostaa, on se, että onko esimerkiksi sillä, että mihin ollaan perustamassa, niin se, sillä sijaintipaikalla niin merkitystä tähän, että miten toimijoita ja miten tasapuolisesti toimijoita kohdellaan. No sitten, tässä ei nyt mainita, mutta tämä oli näitä tämän aamun huomioita, joita sitten mietin tässä kuunnellessani, että mihin viitattiinkin tämä termistö. Että ylipäätään niin kuin tämä seutulupalausunto tai lupalausunto, niin tässä ehkä on hyvä miettiä, että mikä on oikea termi kuvaamaan sitä. Et, jos ajatellaan, että ollaan vaikka juuri tämmöisessä kauppakeskusympäristössä, niin seutulupa kuulostaa kovin juhlalliselta termiltä ja ei anna ehkä oikeaa kuvaakaan tästä. Mutta myöskin niin päin, että mitä itse viittaan nyt tässä sitten taas pakkatoimintaan, hakisin myöskin sellaista, että termien pitäisi olla riittävän kuvaavia ja selkosuomea, jotta me voidaan myös kaikille meidän alan yrittäjille kertoa, että mistä tässä on kyse. Palaan tuohon vielä myöhemmin. Saanko hiukan Joo. kommentoida tätä, että erittäin hyviä näkökulmia tässä? Joo, erittäin hyviä näkökulmia tuot tässä esiin, mitä ollaan itsekin tässä pohdittu ja tullaan varmasti pohtimaan, ja toivottavasti näissä alkoholilain kokonaisuudistuksessa saadaan jotain johtoon näihin asioihin, mutta sen verta voi niin kuin heti todeta jo tässä arvioinnin painoarvossa, että ne ei niin kuin pakollisia lausuntoja niin kuin sellaisia ei varmastikaan tule, että ne on niin kuin, tavallaan meille se jää alkoholilupaviranomaiselle se kokonaisharkinta ja se painoarvo. Sitten riippuu, miten se lausunto istuu muihin meidän tietoihin ja miltä se niin kuin tavallaan jo tälläkin hetkellä, niin me joskus tai pystyy niin kuin näkemään, että tällä lausunnolla ei ole painoarvoa ollenkaan. Esimerkiksi, että siinä näkyy, että tässä on jotakin muita seikkoja vaikuttanut kuin ne, mistä me kysytään, mutta sitten taas sieltä nousee sellaisia pointteja esiin, että kappas, mä en osannut tätä huomioida ollenkaan, niin silloin sillä voi olla isokin painoarvo. Joo. Että se on tapauskohtaista harkintaa. Ja mitä tulee sitten näihin käsittelyaikoihin ja kustannuksiin, niin kyllä se on selvä asia, että kun lausuntoja enemmän pyydetään, niin käsittelyajat tulee mun mielestä pitenemään. Mä en tiedä, mitä kollega on mieltä, mutta kyllä se tällä ei ole, että lausuntoja, mitä enemmän lausuntoja pyydetään, niin niistä tulee asioita, mistä me joudutaan sitten luvanhakijaa kuulemaan ja sitä kautta niin käsittelyajat kasvaa, ja mehän pyritään alkoholihallinnossa kustannusvastaavuuteen näissä suoritteissa, että kyllä mä niin kuin, nämä ei ole mitään tietoja vaan olettamuksia, mutta kun kustannusvastaavuuteen pyritään ja käsittelyajat kasvaa, niin kyllä sillä heijastusvaikutus varmaan kuluihinkin on. Miten toi tasapuolisuus varmistetaan, niin siihen en osaa mitään kikkakolmosia sanoa, mutta jollain tavalla toivoisin, että me viranomaisina pystyttäisiin se tasapuolisuus kuitenkin takaamaan ravintoloiden kesken ja muutenkin kokonaisuutena, että selvitykset olisi riittävän kattavat ja Joo. tasapuoliset. Mulla on vielä seuraavalla sivulla lisää kysymyksiä, että täällä vielä sulle. No. Oikeastaan näihin edelliseen liittyen, niin vielä sitten muotoilin nimenomaan jatkokysymyksiä, ja johon osittain kyllä vastasitkin tuossa. Lähinnä kun mietittiin sitä, että jos on useita eri lausunnonantajia, niin kuinka voiko ne tuoda sitten riippuen siitä, että kuka hakee niin eriarvoista kohtelua. Sitten toisaalta, että voiko joskus lausunnonantajien oma intressi vaikuttaa myöskin siihen sisältöön tai siihen objektiivisuuteen, että millä lausutaan, että halutaanko joku palvelu jonnekin tai halutaanko se pois sieltä se palvelu. Ja onko siinä niin kuin
tavallaan, onko se otos riittävä antamaan sen lausunnon. Ja nimenomaan tämä, että tuleeko sinne se riittävä otos niistä paikallisista toimijoista ja heidän näkemyksistään. Ja sitten tässä pohdin myöskin sitä, että oikeastaan tämmöisissä, kun on luvan haltijan muutoksia, jos siellä on aikaisemmalla toimijalla ollut niitä haasteita, niin mikä vaikutus niillä on sitten lausunnon antajiin, että voiko tavallaan yhden elinkeinotoimijan töppäilyt johtaa siihen, että toiseltakin viedään mahdollisuus yrittää. En tiedä, onko tämmöisestä kokemusta vielä tässä aikataulussa ollut, kun tätä on ollut käytössä. Kyllä siitä on. On kokemusta, että kyllä tätä on niin kuin tavallaan pienimuotoisena nyt sitten tehty vuodesta 2003 saakka, niin kyllä aika monenlaisista tapauksista on kokemusta, mutta meidän on vaan pakko yrittää kaivaa ne intressit sieltä ja en mä tiedä, miten meidän toimintaa voisi näissä arvioida, mutta musta itsestä tuntuu, että kuitenkin pystytään aika lailla sen verta monenlaisia lausuntoja pyydetään ja pystytään vertaamaan vähän ristiinkin niitä lausuntoja, plus sitten siihen, että mikä meidän oma näkemys ja kokemus on siitä paikasta, niin kyllä mä niin kuin aika hyvin uskoisin, että me erilaiset intressit nähdään, että milloin on kysymys aidosta häiriöstä ja milloin on kysymys siitä, että oman kiinteistön tai oman asunnon arvo laskee, jos siihen tulee ravintola. Että kyllä mä luulen, että, tai mä toivon, että me pystytään ja haluan luottaa siihen, että me pystytään, mutta ei se välttämättä aina ole mahdollista. Että uskon, ihan varmasti meillä virheitäkin tässä sattuu. Joo. No sitten ajattelin, että mä pohdin tätä asiaa myöskin tämän pakkatoiminnan kautta. Mä itse toimin Helsingin pakkatoiminnan tarjontaryhmässä puheenjohtajana ja kohta myös Espoossa. Ja sitten yritän ehtiä myös Vantaallekin, mutta et huomaan, että tässä kohtaa alkaa jo tulla pieniä haasteita. Nämä vähän limittyy tietysti samaan aikaankin nämä toiminnallisesti, koska näissä pyritään jonkun verran tekemään yhteistyötä, minkä sitten toisaalta näen itse tärkeänä, että pääkaupunkiseudulla haasteetkin on osittain yhteneväisiä ja tarvitaan sitä tiedonvaihtoa ja myöskin ehkä tässä kohtaa heitin viime kokouksessa ideankin THL:n suuntaan, että kun pohdittiin sitä, että lähdetään suunnittelemaan ostokokeita ja meidän sihteeri sitten lähtee etsimään ensinnäkin ostokokeiden tekijät sieltä lähimmästä oppilaitoksesta ja sitten hän käy läpi ne kysymyspatteristot, mitkä he selvittävät näissä ostokokekäynneillä ja sitten seuraavaksi hän miettii, että miten hän kokoaa ne aineistot, niin ehdotin, että THL voisi tehdä yhden applikaation, jolla tämä asia hoidettaisiin, niin me voitaisiin tehostaa tätä ostokoetoimintaa. Mutta mä itse olen pitänyt tätä hyvänä toimintamallina ja se varmasti sen takia siellä on roikkinutkin aika tiukasti mukana, mutta se mikä mua ehkä itseäni huolettaa on se, että etenkin tuolla Espoossa, jossa mä edustan sekä ravintoloita että kauppoja, niin kyllä valitettavan yksinäinen olen siellä ravintolaedustajana ja meillä ei juuri niin kuin suhteessa koko meidän toimintaan, niin Espoossa ei ole mitään merkittävää ravintolatoimintaa. Ja tämä on yksi asia, mitä olen pohtinut, että mitkä tavallaan tekee ne esteet, että kerran me saatiin sinne useampi ravintola-alan toimija, jossa sitten kuunneltiin Avin puheenvuoroa juuri tästä, että mikä tämä seutulupalausunto on, ja puolen tunnin esityksen jälkeen niin vieressä istuva kaveri kysyi minulta, että miten Satu tämä minulle tarkoittaa, mitä tämä vaikuttaa mun elämääni. Eli mä huomasin, että tämä terminologia, niin kuin tuossa aikaisemmin puhuin, niin on aika vaikea ja haastavaa, etenkin jos se oma äidinkieli ei ole se alkuperältään se suomi. Ja tämä on niin kuin se toinen viesti, mitä mä toivon, että pidettäisiin tämä aika selkeänä, niin kuin tämä, että mistä tässä on kyse, että nämä yrittäjät oikeasti ymmärtäisivät, että tästä voisi olla jotain hyötyä, että tämä ei ole vain joku sellainen outo juttu. Ja myös ehkä se, että huomaa, että tuntuu välillä oudolta joillekin toimijoille se, että tehdä yhteistyötä viranomaisten kanssa. Että mä, joka on aina ajatellut, että
tuosta jo niin kuin siitä, että kun mä haen elintarvikehuoneesta luvatkin, mä aina sanonut, että terveystarkastaja on paras kaveri meille, niin näin mä olen ajatellut myös alkoholiviranomaisista, mutta väitän, että mä olen tässä välillä vähän kummajainen. Mutta näinhän mä näen, että se on tavallaan meidän oman elinkeinonkin edellytys, että me tiedetään, että mitä viranomaiset meiltä edellyttää ja toisaalta me puhutaan sitä samaa kieltä. Mutta nyt mä näen, että tässä on niin kuin tullut jonkinnäköinen luuppi tähän välille, että meiltä puuttuu vähän sitä yhteistä terminologiaa. Ja se, minkä mä oon kokenut hyvänä asiana, on myöskin ehkä se, että me puhutaan paljon myös siitä, että miten näihin haasteisiin ja asioihin lähestytään. Eli ainakin itse koen, että näissä työryhmissä mä oon pystynyt antaa sitä, että miten ylipäätään me toimijana näitä asioita käsitellään, mitkä liittyy vaikka ikärajavalvontaan tai näihin työkaluihin. Ja sitä kautta ehkä on pystytty sit pohtimaan yhdessä myös niitä viestinnän keinoja ja sitä, että millä tartutaan. Mutta ehkä semmoisena isoina haasteena, mitä tänä päivänä vielä näen tässä toiminnassa ja niin kuin tavallaan tulevaisuudessa, niin on se, että tuolla Espoon suunnallahan tätä on paljon tutkittukin, mutta nimenomaan se, että kun ne alaikäiset ei saa sitä alkoholia itse ostettua, niin se tulee niille välitettynä. Joko se tulee näiden niin sanottujen hakisten toimittamana, eli siellä joku rahaa vastaan käy hakemassa sitä. Tai niin kuin tuossa viime perjantaina oli Vantaan Sanomissa artikkeli siitä, että tämä Virosta tullutta alkoholia ammattimaisesti myydään alaikäisille. Ja nämä on sellaisia haasteita, jotka mun mielestä liittyy meillä molempiin toimialoihin. Niin kauan kuin sitä tulee jostain muualta, kun sitä myydään meidän vähittäismyynnistä tai meidän ravintoloissa, niin se ei ole meille hyvä asia. Ja tämä välittäminen on niin kuin myös meille iso haaste, kun ne silmät ei ulotu niin kauhean pitkälle sillä meidänkään kassa-ihmisellä. Ja on mahdotonta tavallaan edellyttääkään, että hän siinä myymällä ulkopuolella kauhean aktiivisesti pystyy tekemään niin kuin valvontaa. Ja sitten tämä edellä mainittu ravintolayrittäjän saaminen tähän mukaan toimintaan. Ja se, mistä tavallaan tänään ei ole hirveästi puhuttu, mutta mun mielestä mitä ei saa unohtaa tässä, kun me puhutaan näistä haitoista ja niiden ehkäisystä, on tämä matkustajatuonti, koska se kuitenkin ainakin tällä meidän toimialueella näkyy. Ja yksi esimerkki tästä, että sen kerran, kun me saatiin ne ravintolayrittäjät siihen yhteisen pöydän ääreen siellä Espoossa, niin siellä kerrottiin tarinaa siitä, kuinka kaupunkialueella liikkuu rekka, joka ajaa ravintolan eteen ja kysyy, että montako koria viinaa ostat ja suoraan laivalta tuotuna. Eli puhutaan ihan erilaisista ongelmista kuin se, mihin me voidaan sitten tällä toiminnalla vaikuttaa. Toisaalta niin kuin, kaiken, että tämmöisen laillisen toiminnan niin kuin, viesti menisi myös tämän toiminnan kautta paremmin eteenpäin, jos me saataisiin nuo ravintola-ihmiset mukaan. Meillä on mukana työryhmässä oppilaitoksen opettajaedustus, mutta itse sitten näiden asioiden viestiviejänä myös meidän omalle henkilökunnalle, niin on lähtenyt pohtimaan sitä, että miten tärkeää ylipäätään tästä ehkäisevästä päihdetyöstä ja näistä tästä lakikokonaisuudesta olisi tärkeää saada alan opiskelijoiden osaopinnoiksi. Koska mä törmään myöskin siihen, että mä joudun välillä perustelemaan sitä, että miksi meillä on tällaista lainsäädäntöä. Ja mun mielestä, jos sulla on alan opinnot taustalla, niin sen pitäisi olla itsestäänselvyys. Mutta mikä se näkökulma ja lähestymiskulma tänä päivänä on, niin sitä olisi hyvä pohtia myös näissä pakkatoimintaryhmissä. Ja sitten viimeisenä kiteytyksenä niin se, että mitä elinkeino haluaa nähdä tämän, niin luvanvaraisen toiminnan päätöksenteon tulee meidän mielestä olla tasapuolista, sen pitää olla ennalta arvattavaa ja läpinäkyvää. Ja tällä läpinäkyvyydellä mä oikeastaan tässä halusin tuoda sen, että
tuossa elintarvikevalvonnassa on menty siihen, että toiminnasta tehdyt viranomaisten tekemät arvioinnit on meille näkyviä. Ja ehkä tähän semmoinen pohdinnan paikka, että tässäkin tämän läpinäkyvyyden ja ennalta-arvattavuuden näkökulmia voisi vielä tuoda paremmin esiin, joka ehkä voisi sitten tuoda myöskin sitä mielenkiintoa niiden toimijoiden kohdalla, jotka ei vielä ole pakkotoiminnassa esimerkiksi mukana. Ja sitten vielä tuosta, niin kuin sanoin, niin kun ei tästä matkustajatuonnista niin hirveästi ollut puhetta, niin nämä luvanhaltijoita koskevat edellytykset, niin ei pitäisi olla liian tiukkoja, jos me ei rajoiteta myös tätä tällaista matkustajatuontia. Näin. Kiitoksia.